vartija itse vai hänen omainen parantui siinä, niin se avasi vähän kortteja, hän pääsi sitten sinne, ja lopulta hän pääsi sinne Peronin puheille, ja siellä hän rukoilee tämän presidentin puolesta, tämä presidentti paranee siellä muuten, jostakin olisi joku ihottuma tai joku sairaus parantui. Sen seurauksena, kun presidentin sydän on kääntynyt, koko maa on sinun. Sitä kokoussarjaa ei lähdetty vetämään tai tapahtumaan kadulta, jostakin syrjäkadulta, vaan mennään suoraan sinne kuninkaan ja avataan koko maa. Ja 50-luvulla nämä Tommy Hicksin kokoukset oli todella, todella valtavia kokouksia. Ja ilmeisesti Tommy Hicksin varjo paransi siellä, kun hän huomasi yhtäkkiä hänen varjonsa. Ja tuli mieleen se, mitä sanottiin Pietarista. Se oli valtava kulka. Kyllä mä olisin halunnut olla siellä mukana. Mutta Jumala avaa. Ja mä haluan sanoa sinulle, joskus me tarvitaan rohkeutta mennä tarpeeksi korkealle. Meillä on pikkasen sellainen asenne, että mä oon vaan uskovainen. Herra on armahdettu syntinen. Ja mä olen kiitollinen siitä, ihan asia. Joskus meidän täytyy nähdä meidän taustamme. Me palvelemme kuningasten kuningasta. Me palvelemme, joka on korkeampi kuin kukaan toinen. Ja me olemme kuninkaallisia. Kuninkaallisia lähettejä. Ja joskus pitää ottaa yhteys niin korkealle kuin mahdollista. Ja kun Jumala on mukana, mitä tahansa voi avautua. Tänä iltana Jumalan kiitos, sinun sydämesi on ollut avoin. Tänne on helppo tulla sen tähden, koska täällä tietää, että täällä on sydämet avoimia. Mutta ennen kaikkea, että sä saisit tänä iltana kohdata kuningasta ja kuninkaan. Pääsisit astumaan siihen kuninkaan lähteeseen kerta kaikkiaan. Kosketuksen hänen valtikasta ja kokisit, että hei, Jeesus kosketti minua. Kiitos Jumalalle. Kuninkaallinen, profeetallinen ja papillinen voitelu. Halleluja. Eikö tulla tänään esille etsimään Herraa ja rukoilemme tässä kohta ja kiitämme Herraa, että kuninkaallinen, profeetallinen ja papillinen voitelu alkaa vaihe alle. Halleluja. Ja se on sitten, kun olen mennyt sen miestä ja naista, kun alkaa voitelu vaikuttamaan. Joo. Sitten ei saa enää sitä jarruttaa, koska meidän suurin ongelma voi olla meidän arkuutemme. Jumala haluaisi antaa meille asioita. Me lähdemme jo jossakin vaiheessa liikkeelle. Sitten arkuus ottaa niin hallinnan ja pelko, että me otamme taka-askeleita. Mutta nyt olemme tulleet sellaiseen aikaan, että nyt mennään vain yhteen suuntaan. Nyt mennään vain yhteen suuntaan. Hänen voitelunsa on väkevä. Ja hän haluaa kohdata sinua. Missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas? Idän miehet sanoivat näin. Missä hän on? Kuninkaat syntyvät kuningasten saleihin, hoveihin, mutta ei tämä kuningas. He ajattelivat Jerusalemissa kuninkaan, se on suurin kuninkaan kaupunki vielä kaiken lisäksi, mutta ei. Tämä kuningas syntyy Betlehemiin. Mutta se on mielenkiintoinen. He sanoivat, me olemme tulleet kumartamaan hän. Siis se kertoo heidän asenteensa. Me otetaan tämä juttu tosissaan. Kuningas ansaitsee kunnian, ylistyksen. Heillä on mukana jopa lahjoja. He eivät jätä niitä lahjoja Herodekselle. He pitävät te omina. Me ei ole kohdannut sitä kuningasta. Ei kelpaa. Mielenkiintoista on se, että kun he kertovat tämän asian koko Jerusalemin, se ylimystö, tämä aatelinen väki ihan säpsähtää. Juttu lähtee liikkeelle. Kuningas on syntynyt. Kuningas on syntynyt. Ja me emme tiedä yhtään mitään. Kuningas on syntynyt. Ja he yhdistävät sen, että kuningas on syntynyt, että Messias on tullut ja syntynyt. Ja kysytään, missä Messias syntyy. Ja sanoo, että Betlehemissä. Ja nämä miehet lähtevät Betlehemiin, eikä kukaan muu. Minne jäi papit? Eikö heidän olisi kuulunut jo kuvailu muutenkin lähteä sinne Betlehemiin kohtaamaan Messiasta? Ei heitä kiinnostanut Jeesus. He ovat pappeja, mutta ei heitä kiinnosta Messiaan voinelun syntyminen.
Eikä Herodes. Herodes on poliitikko. Herodes on ovela. Hän on peluri. Hän ei paljasta korttejansa heti. Hän on maireeta siinä, niin ymmärtäväinen, joo. Kun te tapaatte, löydätte hänet, tulkaa kertomaan minullekin, niin minä tulen kumartamaan hänen edessään. Tämä kaveri oli jo kumartanut saatanan edessä, kun saatana tarjosi valtaa ja loistoa hänen, ja hän oli jo siellä kumartanut. Ei hän kumara Jeesuksen edessä. Ja kun sitten Jumala ohjasi nämä tietäjät, että menekään sinne Herodeksen linnaan, niin hän vihastuu hirvittävästi. Ja sitten siellä on se Betlehemin lapsimurha. Hän paljastaa todellisen minänsä. Sillä kuninkaan syntyminen merkitsi, minun kinkeripiiriin on tullut kilpailija. Ja Herodes oli sellainen mies, että kilpailijat on eläinkunnassa ihan sama asia. Urokset rupeavat mittelemään haaremistaan ja reviiristään. Ylimääräiset lähtee. Mutta tämä oli vielä vakavampi. Halusin poistaa kilpailijan. Olkoon kuka tahansa, vaikka olisi Messias. Mutta ei onnistunut, Jumalan kiitos. Se vain kertoo, mitä ihmisten sydämissä on. Mutta tämä ei ole sinusta, vaan se. Me olemme tulleet kumartamaan hän. Tänä iltana me olemme tulleet tänne kumartamaan Jeesusta. Me olemme tulleet julistamaan häntä elämämme Herraksi. Me kunnioitamme häntä, koska hän on kuningasten kuningas. Me tulemme ehkä tänään etsimään hänen parantavaa kosketusta, koska me tiedämme, hän on jokaisen Raamatun lupauksen takana. Hän on omalla verellään kaiken maksanut. Ehkä me tänään kaipaamme päästä kuninkaan lähteeseen, että Herra täyttää meitä pyhällä hengellä ja profeetaalinen, kuninkaallinen ja papillinen voitelu alkaa vaikuttamaan sinun elämässäsi. Ja Jumala alkaa vaikuttamaan niin, että erilaiset lahjat alkavat toimimaan. Mutta tärkeintä on sinun sydämesi. Saako hän sen valloittaa? Haluatko kuulua kuninkaan hoviin? Ja haluatko eräänä päivänä olla kuninkaan saleissa? Raamattu sanoo, katso, sinun kuninkaasi tulee. Me olemme hyvin lähellä sitä hetkeä. Mahtavaa hetkeä. Nyt me käymme rukoilemaan ja kiittämään Herraa. Ja sen rukouksen jälkeen sitten alttari on avoin. Ja tänne saa tulla jokainen, joka kaipaa kuninkaan kosketusta. Täällä voi olla muutamia kuninkaallisia pappeja sinua auttamassa tässä. Ja se on hienoa, olemme kuninkaan salissa tänään jo. Hän on täällä. Jos sinä et vielä tunne Jeesusta pelastajana, tai olet hyvin epävarma siitä, että oletko vai et, niin tule tänä iltana tänne. Luovuta elämäsi Jeesukselle. Saamme henkilökohtaisesti rukoilla sinun puolesta. Se on parempi kuin niinku yleisesti nostatetaan käsiä, että onko siellä käsi ja kuka haluaa tulla uskoon. Se toimii silläkin tavalla, kun minäkin tulin uskoon niin. Mutta vielä parempi on se, että tulee tänne esille. Se on niinku lähtö uskon elämään. Minä otan nämä askeleet, minä tulen esille, että minun puolesta rukoilla haluan tulla Jeesuksen omaksi. Tänään on sinulle tämä mahdollisuus. Tänne tulee, niin kuin aikaisemminkin, ihmisiä tulee esille. Tule sinä heidän joukossa. Jos tuntuu arkuutta, niin sanoo, että tuukko minun kanssani. Mun veljeni tuli alttarille sillä tavalla, että hänen tuleva appinsa näki, että nyt on kypsä kaveri. Ja toivottavasti, että mennäänkö, niin sanoo, että mennään. Ja hän sai rohkeuden tulla sitten esille. Ja sillä ja rukoillaan tänään, että Herra koskettaa ja kohtaa. Mutta ollaan tässä hetki. Ollaan tässä hetki. Herran edessä vielä. Mä haluan rukoilla tässä yhteisesti. Ja kiitetään häntä. Kunnian kuningas on täällä meidän kanssa. Meidän keskellä. Hän on tässä salissa. Tämä on niin pyhä hetki. Kun mä ajattelen sitä yhtä naista Esteriä. Minkälaisella tavalla Jumala alkoi häntä käyttää? Jossakin vaiheessa hän oli tietoinen siitä, että Jumala on hänen herransa. Hän haluaa palvella. Hän haluaa olla Jumalan käytössä. Hän haluaa olla Jumalan ihminen. Hän haluaa tuntea elävän Jumalan. Siksi hän uskalsi eräänä päivänä lähteä liikkeelle ja uhrata vaikka koko elämänsä sen tähden. Ja sen tähden mä haluan sanoa sinulle, tämä on sinun iltasi. Tämä on kuninkaan saljossa. Jossa kuningas haluaa sinua kohdata. Taivaan Isä, me ylistämme ja kiitämme ja palvomme sinua Jeesuksen nimessä. Kiitos tästä ihanasta etuoikeudesta.
että me saamme tänään olla tässä kuninkaan salissa. Täällä on paljon kuninkaallisia, hovin väkeä, ihania veliä, sisaria, joita sinä katsella sä näet, ovat täydellisiä Kristuksessa. Isä, siunaa heitä. Anna tänä iltana profeetallinen voitelu, kuninkaallinen voitelu, tapillinen voitelu vaikuttaa. Anna iloöljyä tänään osa veljillesi ja sisarellesi, Jeesus, tänään vuotaa niin, että täällä koetaan, että tästä illasta tuli juhlahetki minun elämässäni. Isä, kiitos siitä tänä iltana. Sinä ojennat valtikkasi ja sinä parannat sairaat. Kiitos, sinä voit sen tehdä ja me julistamme uskossa, että niin se on. Halleluja. Ja kiitos siitä, että sinä parannat tänä iltana. Halleluja. Sinun sanasi sanoo, hänen haavainsa kautta me olemme parannetut. Sinä teit terveeksi niin, jotka parantamista tarvitsevat. Sinä sanot, minä olen Herra sinun parantajasi. Herra, me kiitämme, tämäkin on verellä ostettu asia. Ja pyhä henki laittoi profeetta jo Daavidin runomaan. Hän, joka kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki, mitä minussa on hänen pyhän nimensä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja joka parantaa kaikki sinun sairautesi. Herra, me kiitämme, että on enemmän kuin me voimme käsittää, mutta on tänä iltana tässä salissa tapahtua, että siellä jää semmoinen kuninkaan merkki ja leima meidän elämäämme. Olemme olleet kuninkaan vastaanotolla. Halleluja. Herra, ota vastaan kaikki kiitoksen, ylistyksen ja palvon. Kiitos Jeesus, että sinä siunaat jokaista meitä yhdessä erikseen. Ei sä näet sielun, joka janoaa ja kaipaa, joka on kuin pesu sieni sisältään janoaan sinua niin vahvasti ja väkeä. Anna hänen sielunsa, anna hänen henkensä ja hänen koko olemuksensa kokea, että nyt hän saa tänä iltana juoda kuninkaan lähteestä, halleluja. Anna hänen kuivuutensa päätyä sellaisen väkevän jumalalliseen voiman kosketukseen, hallelujan ja virtaan, halleluja. Isä, kiitämme sinua siitä, mitä kaikkea tulee täällä iltana tekemään. Ja Herra, kiitos. Sinä olet tänään puhunut täällä sydämille. Kiitos siitä, että sinä näet, että täällä on henkilöitä, jotka ovat päättäneet seurata sinua. Halleluja. Kiitos siitä antautumisesta, Jeesus. Kiitos siitä, että sinä autat heitä ja he saavat kokea, että saavat olla uskossansa rohkeita. Halleluja. Kiitos Jeesus. Siunaa tämä loppuhetki sinun nimessäsi. Amen. Täällä Uli ja Petri jatkavat, soittavat täällä. Ja sinä voit lähteä tänne esille. Täällä me rukoilemme puolestasi ja tänne voi tulla seisomaan tai istumaan. Ja sinä, joka haluat uskoon tai varautua heitäytyä henkilöitä, oli mikä tahansa. Tulet kohtaamaan kuningasta, näkymätöntä ikuista kuningasta. Ja olet tervetullut. Herra, teitä kaikkia siunattua.